Moi ja tervetuloa tänne uusimpaan videoon. Tai ensimmäiseen videoon. Tämän kanavan ensimmäiseen videoon. Ja tänään pelaamme Battlefield Heroesia meidän ensimmäisessä commentaryssa. Niin kuin näkyy, minä pelaan minun National Commandolla Buccaneer Base. Ja yksinkertaisesti selitettynä, jos joku ei tiedä mikä Battlefield Heroes on, niin tää tämmönen animaatiosotapeli, jossa animaatiosotapeli niinku yleisesti. Ja tervetuloa, toivottavasti tykkäätte mun videoista ja aiotte supailla ja hajottaa ton tykkäysnapin. Lol. That car. Joo, elikkä mä teen tälle kanavalle siis pelkkiä kommentareja. Tää on itse asiassa mun toinen kanava. Ekalla kanavalla mä teen pääosakseen edittejä, käykääs tsekkaamassa se tosta kuvakkeesta. Joo. Elikkä mä pelailen Battlefield Heroesia, sit mä pelailen varmaan Battlefrontia, joka on vähän klassisempi, mut hauska peli. Mutta yksi vaan lentelee tuolla noin. Ja sit mä pelaan varmaan vähän Minecraftiakin ja pelailen jotain uusiakin pelejä ja jotain kaikkea mitä löytyy. Jos teillä on jotain ideoita mitä mun kannattais pelata, mitä te haluaisitte nähdä että mä pelaan, laittakaa kommentteihin. Mitä toi tekee? Lol. Dem skills. Mä oon jotenkin tulilinjalla nyt tästä näin kun en oo kahu. Nyt tossa on meidän lipun kantaja, niin mä menen suuteen sama reitti mitä se meni. Mä luulen että tää tulee auton kanssa perään. Joo. Otetaan toi tosta noin. Ja jotenkin oma. Noniin. Saatiin toi toinen kämpperi tosta noin alas. Ja ei tuu vielä yksi. Oh! Oho! Nice. Mä en louktaa. Niin ärsyttävää, kun sä ajat vaikka 6 pommia ja sit ne räjähtää eikä ne lennätä sua ilmaa. Ei! Mä en oo mikään vaan paras MGL. Mikä tämmönen? Ja tää keki voi varmaan auttaa mutta alkuun. Kakka. Wow! Toi keki oli aika epi. Joku vaan heitti joku random keki. Silti mä feilasin. Jaha. Mikä yksi heittelee mua. Yksi helkkarin tankki. Mä kyllä saan sen, don't worry. Noin. Saatiin tää challengekin tehty ja sitten mä aion varmaan myös pelata Forge-peliä. Mä en oo perehtynyt pelin sen tarkemmin, joten sitten olisi varmaan aika mielenkiintoista. Joo. Jostain se tuli se
sniper yritti saada mua. Mä hyppäsin silleen vinissä sit tälleen. Jaha. Yritätkö sä viedä meidän lippua? You will not get it alive! No voi kakkaa! Ärsyttävää. Mä tein joku level 27. Ja... Joo. Mä lähetellään mun autolla ja mun ramming GPU:n avulla voidaan sitten tuhota kaikki tankit ja kaikki autot. Ai jaa. No terve! Kuulenko kun meni kokonaan myötä? Jaa. Jaha. Se melkein sai mut. That dude. Hei, tyyppi pääsi takana. Chat. Eikä. That dude. Oikeesti. Se on kitara ja näytä puuta ja sit se vaan pyörii sen knifin ympäriinsä tänään. Kerrotaan. No taisin löytää sen taas. Kivunut tonne ylös varmaan. Oho. Jep. Hei! Come get me! LOL! Perhana. Kaksi knifea. Ei kun ne on niin ärsyttäviä, kato kun jos ne pääsee liian lähelle, niin sit sä oot ihan niinku... Doomed. Onneksi yksi hoiteli sen mun puolesta. Mä en saanut sen ihan iisisti, mut aina voi vähän pelleillä. Ai moi! Mä lähdetään tässä vähän juoksemaan. Älä nytte! Ai moi. Ei se taas se piirre. Höö. Tää piilä. Mä en saa. Tää on todella käydä. Täytyy mä. Ja sitten niin, taitava lataduri näyttää kuinka pelataan BFOta. Siis mitä tää tekee? Onks se tosissaan normenkee?
Joo, kiitos kun katsoitte tämän minun ensimmäisen videon ja samalla ensimmäisen BFO-kommentarin. Toivottavasti tykkäsitte ja suhotkaa se tykkäysnappia. Kommentoikaa mitä pelejä te haluatte nähdä jatkossa. Toivottavasti tykkäsitte. Jatkaa mukana vaan, eiks niin? Joo, no niin, moikka!